Nyt on ulkona grillailut sitten tehty ja siirrytty takaisin tänne sisätiloihin ja päästään tekemään pullafanin mustikkapiirakkaa. Ja mähän on se pullafani numero 1, niin tää on mulle erinomaisen hieno leivonnainen. Mulla on pullataikina täällä valmiina, kuulossa vähän jo kohoamassa. Ja ihan perinteinen taikina, totta kai maito pohjalla, vähän kaademumaa mausteena, kananmunaa, vehnäjauhoja ja vähän sitä rasvaa. Nyt annetaan kohota huolella ja tehdään mustikka täyte tässä vaiheessa. Eli otetaan pari pussia mustikoita kattilan pohjalle. Ihan tämmöisiä jäisiä mustikoita. Toki tuoreet mustikat käy aivan yhtä hyvin. Ja sitten 300 grammaa hillosokeria. Ja tässä vaiheessa ihan sellainen kevyt sekoitus, vaan ei tarvitse kovin paljon, koska sokeri sitten vapautuvaa nestettä hyvin hyydyttää ja se pysyy kauniina tuolla. Mutta jos te kovin voimakkaasti sekoitatte, niin käy niin, että ne menee ihan rusinaksi nämä kaikki mustikat ja ei ole kivan näköistä. Tehdään taikinasta ensin tänne tasapaksu pötkylä, niin helpompi jakaa kolmeen osaan tämä taikina. Ensimmäisestä osasta tehdään vähän kauniita palmikoita pintaa, sit pohjaosa ja kansiosa. Siinä välihän tulee tämä herkullinen mustikka täyte. Laitettiin ensimmäinen taikina pohja tänne vuuan leivinpaperia vasten. Sitten täyte. Tämä kannattaa hetken aikaa antaa hyytyä, joka jälkeen kaadetaan se tänne päälle. Herkulliset marjat tohon noin. Sitten kansiosa. Laitetaan näitä sormenpaksuisia taikinatankoja tänne mustikkapiirakan päälle. Tehdään ne kaunis ristikko. Nyt tämän jälkeen voidella ihan normaalia kananmuna, missä on vähän vettä mukana. Sitten pistellään vähän tätä pintaa vielä haarukalla tai veitsen kärjellä, ihan kumpaa haluatte. Raissokeria pintaa. Nyt mä pistän kahvit tossa noin pikkuhiljaa porisemaan ja kakku uuniin noin 30 minuuttia. Jos tuntuu, että se alkaa olla liian tumma, niin pistäkää pieni foliokaistalle tai leivinpaperi päälle ja sen jälkeen vielä jatkaatte noin 10 minuuttia. Silloin kakku on valmis. Viikonloppuja nähdään maanantaina. Continued.